No niin, eiköhän me aloiteta tässä kohtaa sitten tämä väyläopintoinfo näistä Kajaanin ammattikorkeakoulun tarjonnoista, Kamstar-tarjonnoista Riveria-opiskelijoille. Minun nimi on Paldani Eine ja minä olen opinto-ohjaajana Riveriassa ja kutsunut tätä nyt sitten koolle. Ja mitä meillä oli tarkoitus tässä nyt niin kuin käydä läpi, niin oli vähän tätä väyläopintokuvioa, eli niin kuin, miksi näitä väyläopintoja kannattaisi harkita ja vähän, että mistä näistä lisätietoa löytyy. Tuossa on tuo linkki, mistä löytyy tuo koko Riverian väyläopintotarjonta tuosta riverialaisen osoitteesta. Ja sieltä löytyy sitten myöskin tämä väyläopintotarjonta Kajaanin ammattikorkeakoulusta, eli tuossa on tuo osoite myöskin, voin laittaa tuohon chattikenttään sen myöskin vielä nähtäville, niin erikseen tuo linkki. Ja nyt oli tarkoitus siis meidän esitellä näitä erikseen tämmössä vähän niin kuin kolmen ryppäissä näitä koulutuksia, eli ensin siellä on meillä jo kuvissa niin Hannele Siipola ja Kirsi Huotari. Haluatteko tässä kohtaa jo sanoa moi? Joo, hei vaan, Hannele Siipola täällä. Heippa ja Kirsi Huotari, olen liikunnan lehtorina Kajaanin ammattikorkeakoulussa ja kerron enempi näistä liikunnanohjaaja-opinnoista, jos niistä tulee kysymyksiä. Hannele ehkä enempi kertoo sitten näistä kolmesta koulutusohjelmasta muuten. Joo, eli aloitetaan ensin näistä liikunnanohjaaja, liiketalous, tradenomi ja restonomi kamstarteista. Sitten mennään sinne insinöörikoulutuksien puolelle, eli siellä on nyt Hannu ja Laura. Haluatteko tekin moikkailla? Moi moi, Kivilompolon Laura, prosessitekniikan tuntiopettajana. Ja Hannu Tikkanen ja teknologiasta myös ja koulutussuunnittelija tältä jatkuvasta oppimista avoimesta amkista. Joo, eli kuullaan sitten lisää näistä konetekniikan, tieto- ja viestintätekniikan ja rakennus- ja yhdyskuntatekniikan kamstarteista. Ja sitten viimeiseksi, mutta ei vähäisempänä suinkaan, niin sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja sosionomi kamstarteista Anu Piirainen kertoo. Joo, hei vaan. Mä olen suunnittelijana sote-osaamisalueella ja näistä kolmesta sitten kerron tämän jatkuvan oppimisen näkökulmasta. No niin. Eli tämmöisellä ohjelmalla ja sitten voidaan vähän kurkistaa vielä sitä sijoittumista, miten ne opinnot sijoittuu sinne ammatillisiin opintoihin, eli tämmöisellä rakenteella. Mutta ihan tämmöinen perusajatus ja lähtökohta siihen, että miksi näitä tämmöisiä opintoja kannattaisi nyt lähteä sitten harkitsemaan, niin tietysti tämä hyöty, mitä tästä nyt niin kuin tulee opiskelijalle, eli tavallaan sillä samalla työllähän edistyy sekä korkeakouluopinnot että sitten nämä Riveriassa ammatilliset opinnot. Ja eli näistä oikeasti saa sitten niin kuin vähän niin kuin molempiin paikkoihin myöskin suorituksia, eli konkreettisesti kahteen kouluopintoja. Ja sitten parhaimmillaan se tosiaan poikii sen varmaan jatko-opiskelupaikan ilman pääsykoetta, jos nämä opinnot hyvin suorittaa ja tekee suunnitelmallisesti. Eli tämä on tämmöinen aito väylä sinne korkeakouluun ja kenties siihen unelma-ammattiin niin kuin entistä nopeammalla aikataululla. Tämmöisellä ajatuksella varmaan mennään eteenpäin. Ehkä mä annan teille nyt sitten sitä puheenvuoroa, että lähdetäänkö me nyt sitten liikenteeseen tosissaan niistä. Tietenkin haluatte Hannele ja Kirsi niin kertoa näistä teidän vaihtoehdoista. Voin laittaa tämän jaon pois, niin voitte te jakaa. Mäpä yritän täältä nyt jakaa tuon meidän sivuun. Eli näkyykö meidän Kamstartti-sivu sinne teille? Kyllä näkyy. Hienoa. No niin, ja tuossa toi Eine kertokin noita etuja, eli Kamstart-opinnoista on kyse, ja nämä on todellakin suunniteltu kaikille toisen asteen tutkinnon suorittajille, eli ammatillista tietä tuleville ja lukio-opiskelijoille samat opinnot.
Tämä sivu löytyy muuten täältä meidän Kajaanin ammattikorkeakoulun sivuille, kun tuutte, niin löytyy täältä hakijalle valikosta ja sitten löytyy täältä jatkuva oppimisen alta. Jos haluaa käydä tarkistamassa sitten myöhemmin vielä näitä opintojen sisältöjä. Ja tosiaan olin Hannele Siipola ja vastaan näissä väyläopinnoissa kolmesta eri väylästä, jotka nyt tässä aluksi esitellään. Ja tuossa tuli esille se, että tässä on hyvä mahdollisuus suorittaa yhtä aikaa toisen asteen tutkintoon sisällytettäviä opintoja ja sitten myöskin näitä korkea-asteen opintoja. Ja tämähän todella lyhentää aika oleellisestikin sitä kokonaisopiskelun aikaa, eli tuommoisen 2,5 kuukautta. Ja tuo sitäkin kautta sitten tuon opiskelupaikan lisäksi niitä etuja. Sen verran vielä sanoisin tuossa, että silloin kun olette tosiaan suorittanut sen toisen asteen tutkinnon ja nämä väyläopinnot, niin teille muodostuu siis tämmöinen erillishakuoikeus Kajaanin ammattikorkeakoulun korkeakouluopintoihin. Ja tämä automaattisesti tarkoittaa siis sitä, että kun nuo edellytykset täyttyy, niin teille on varattu se opiskelupaikka, mutta sitä paikkaa on kuitenkin haettava erillishaussa, että sitä ei kannata unohtaa. Tietyille väylille, eli tuonne sosiaali- ja terveysalalle ja liikunta-alalle, niin on myöskin täytettävä tiettyjä kelpoisuusvaatimuksia, eli se ei ihan automaattinen ole siellä, mutta kun ilmoittautuu ja siinä vaiheessa sitten varmistaa tuon kelpoisuuden, niin ei tule sitten myöhemmin pettymystä. Mä kerron niistä vähän nyt tarkemmin. Täältä löytyy nämä kaikki meidän Kajaanin ammattikorkeakoulun väylät. Ja ensiksi oli tuossa Einellä toiveena, että esittelisin tuon liikunnanohjaajakoulutuksen. Ja täällä on esitelty ne jokaisen tämmöisen painikkeen alla nämä väylälle sisältyvät opinnot. Ja kun suorittaa nyt nämä väylän opinnot, eli nämä liikunnanohjaajaväylän, niin ne oikeuttaa opiskelupaikkaan liikunnan päiväkoulutukseen. Meillähän toteutetaan liikunnan ohjaajakoulutusta sekä päivä- että monimuotokoulutuksena, mutta nämä opinnot siis tällä hetkellä ainakin oikeuttaa opiskelupaikkaan tuonne päiväkoulutukseen. Ja tuo kelpoisuusvaatimuksen tarkistaminen tapahtuu siten, että kun te ilmoittaudutte näihin opintoihin, niin meiltä ottaa yhteyttä teihin siinä vaiheessa opintojen ohjaaja tai sitten koulutusvastaava ja sopii teidän kanssanne haastattelusta. Ja tuossa haastattelussa sitten selvitetään tuo tarvittava kelpoisuus ja sen jälkeen sitten toimitetaan teille nuo linkit näihin opintoihin. Eli kukaan ei pääse livahtamaan siinä kohtaa, ainakaan suotta mitään suorittamaan, jos tavoitteena on tuo opiskelupaikka. Sieltä on haastattelujen kautta, niin olisiko sieltä yksi tähän mennessä sitten karsiutunut ja hän valitsi sitten toisen väylän. Ja nämä opinnot nyt täällä, mitä suoritetaan, niin yleensä näillä väylillä on ajatuksena se, että niillä voidaan ensinnäkin suoritetaan tietysti pakollisia opintoja, eli niitä opintoja, joita tuo tutkinto muutenkin sisältää. Ja yleensä näissä on näitä geneerisiä taitoja edistäviä opintoja, niin kuin täällä on liike-elämän perusmatematiikkaa, työelämän viestintätaitoja, tiedonhakua ja kriittisyyttä.
digitaidot kuntoon. Eli nämä myöskin tuo ja edistää niitä opiskeluvalmiuksia korkeakouluun. Ja sitten sen lisäksi täällä on alalle tyypillisesti, tällä liikunta-alalla on hyvät mahdollisuudet myöskin toimia yrittäjänä ja ainakin ymmärtää tuota yritystoimintaa ja yritystoiminnan perusteet on tärkeät tuossa kohtaa. Ja siellä onkin sitten niin kuin tämmöinen näkemyksen luominen tuohon liikunta-alaan yritystoimintana, niin tämmöinen johdanto-opintojakso ja sitten ilmastonmuutoksen perusteet. Ja kaikki nämä opinnot on siis suoritettavissa sen toisen asteen tutkinnon aikana ja vuosi senkin jälkeen niin oman aikataulun mukaisesti. Eli kun olet ilmoittautunut, niin saat linkin kaikille näille opintojaksoille yhtä aikaa ja suoritat niitä sitten oman tuon opiskelusuunnitelmasi mukaisesti. Eli non-stop opintoja milloin tahansa ja sitten ne on verkko-opintoja. Opettajat on toki tavoitettavissa, eli jos tulee jotain kysyttävää, niin sitten otatte yhteyttä aina tuohon opintojakson kohdalla mainittuun opettajaan. Liike-elämän perusmatematiikan osalta semmoinen huomio, että tämän voi suorittaa joko osallistumalla tuonne opintojaksolle, eli verkko-opintoina, tai sitten ilmoittaa omalle opolleen tai sille omalle ohjaajalleen, että haluaa tenttiä tuon opintojakson. Ja se on mahdollista suorittaa jo suoraan sitten tenttimällä. Sitä on muutama opiskelija jo näin suorittanut ja ovat saaneet tuon kyllä suoritettua. Ja täällä on sitten aina tämän opintojaksojen esittelyn lopuksi ilmoittautumislinkki, eli tämä on todella helppoa. Keskustelette sen oman opintojen ohjaajanne kanssa ja kerrotte tuosta omasta suunnitelmastanne ja sen jälkeen voitte ilmoittautua suoraan tämmöisen linkin kautta näihin opintoihin. Ja täällä teiltä kysytään sitten teidän henkilötietoja, eli tämä on samalla ilmoittautuminen avoimen ammattikorkeakouluopiskelijaksi. Ja täällä on sitten, tiedustellaan oppilaitosta ja tuota alaa, mitä olette opiskelemassa, ja sitten on myöskin tuo oman opinto-ohjaajan nimi ja sähköpostiosoite, jotka tulee täyttää noiden omien tietojen lisäksi. Ja sitten ne kaksi muuta väylää, joista minulta voi tiedustella lisää ja joita sitten tuossa jatkuva oppimisen tiimissä avoimessa ammattikorkeakoulussa edustan, niin on tämä liiketalouden väylä. Ja tässä on sama idea kuin tuossa liikunnan väylässä. Täällä on se ero, että kun suorittaa tämän väyläopinnot, niin ne oikeuttaa opiskelupaikkaan joko päivä- tai monimuotokoulutukseen. Ja tämä monimuotokoulutushan on semmoinen, että se soveltuu aika hyvin työssä käyvälle henkilölle ja sitten jos haluaa opiskella vähän pidemmän matkankin päästä, niin ei ole välttämätöntä muuttaa Kajaaniin. Eli tässä tuo koulutus toteutetaan niin, että opetusta on kerran kuukaudessa ja ne opetuspäivät on perjantai ja lauantai. Eli perjantaina puolilta päiviltä aloitellaan ja lauantaina sitten siellä myöhään iltapäivästä lopetellaan. Ja näissä on myöskin näitä etäosallistumismahdollisuuksia, eli esimerkiksi Teams-luentoina järjestetään noita opetuspäiviä
Ja tähän mentiin nyt tietysti tämän pandemian myötä, mutta katsotaan sitten jatkossa. Luulakseni niin järjestetään jatkossakin pitkälle tuolla tavalla. Ja siellä on myöskin tämä tutustuminen tähän koulutukseen, eli tämmöinen orientoiva opintojakso, yritystoiminnan perusteet, sitten on näitä geneerisiä taitoja. Tietysti tuo liike-elämän matematiikka on myöskin keskeistä osaamista liiketalouden koulutuksessa. Ja tämä on myöskin suoritettavissa tenttimällä tai sitten osallistumalla verkko-opintoihin. Opintojaksolla on varmaan joku ajattelee, että voiko matematiikan opiskella verkossa, mutta täällä on hyvin yksityiskohtaiset luennot, jotka sisältyy sitten tuonne opintojaksolle. Ja etunahan on se, että voi sen luentopätkän katsoa vaikka kuinka monta kertaa ja kerrata sitä asiaa, kunnes se sitten menee perille. Ja sitten on työelämän viestintätaidot, tiedonhaku ja kriittisyys. Tämä on erittäin hyödylliseksi todettu. Ja sitten digitaitoja. Ja nämähän on semmoisia opintoja, mitä opiskelette siellä myöskin siellä omissa opinnoissanne ja siinä opintojen suunnittelussa kannattaa huomioida tuo ajoitus näidenkin suorittamisen kanssa, että nehän voi sinne ajoittaa samaa yhteyteen, niin saa sitten vielä syvemmän kokonaiskuvan asioista. Ja sitten oli tämä restonomiväylä. Ja täällä on myöskin se, että nämä opinnot oikeuttaa sinne opiskelupaikkaan päivä- tai monimuotokoulutukseen. Ja samalla periaatteella nuo restonomikoulutuksen opetukset tuon monimuodon osalta, eli on mahdollisuus sitten suorittaa siellä työn ohessa ja myöskin pidemmästä matkasta. Täällä on tämä tutustuminen matkailun koulutukseen tapahtuu tuon matkailun perusteiden opintojakson kautta. Ja verkko-opinnot, non-stop, ilmastonmuutoksen perusteet ja sitten on näitä geneerisiä taitoja. Eli liike-elämän perusmatematiikka, työelämän viestintätaidot, tiedonhaku ja kriittisyys ja digitaidot kunto. Näiden koulutusten tai siis väylien lopuksi löytyy nämä lisätietoja, eli meidän koulutussuunnittelijoiden nimet ja yhteystiedot. Ja matalalla kynnyksellä kannattaa ottaa yhteyttä ja kysyä sitten aina, kun jotakin tulee. Ja täytyy sanoa, että ihan kiitettävästi on kyllä opiskelijat noilta väyliltä ottanut yhteyttä. Ja se on tarkoituskin, että ne ei sitten ne opinnot sen takia niin viivästy. Ja tuossa oli oikeastaan nyt nämä kolme väylää, että tuleeko jotakin kysymyksiä. Joo, heittäkää ihmeessä kysymyksiä sieltä lisää. Minä voisin kysyä, tervehdys vaan, Sini Ahvensalmi, opona, toimin täällä Peltolassa. Se varmaan tulikin tuossa äsken, mutta minä varmistelen, että oliko tuo niin liikunnan ohjaaja 15 OP:ta niin mahdollisuus siis kokonaan tehdä etänä, vai oliko siinä joitain kontaktipäiviä? Tämä liikunnanohjaaja on nimenomaan näistä kolmesta väylästä nyt oli se, joka on sitten päiväkoulutuksena, mutta tokihan meillä sitten, jos yhteishaun kautta hakee sinne monimuotoon, niin nämä opinnothan on hyödynnettävissä sitten osana tutkintoa, mutta tätä erillishakuoikeutta ei vaan muodostu siinä kohtaa.
siellä oli myöskin liikunnanohjaaja koulutuksesta Kirsi kuulolla, niin Kirsi, kerrotko hiukkasen, että miten se tuon Kampstartin jälkeen sitten se päivätoteutuskuvio niin kuin jatkuukaan, jos nämä niin kuin suorittaa ensin nämä Kampstart-opinnot? Joo, eli eikö hänelle ollut niin, että tämä 15 opintopistettä pystyy tässä liikunnanohjaajan opinnoissa tekemään nimenomaan etänä niin kuin nämä kaikki 15? Joo, kyllä. Jos tuo olikin se kysymys, hyvä tarkennus. Eli nämä on nämä väyläopinnot on kaikki liiketaloustrade, resto ja liikunnanohjaaja niin on etänä. Eli nämä on verkko-opintoja ja oman aikataulun mukaisesti. Kyllä. No niin, sitten jos opiskelija tekee esimerkiksi tuosta liikunnan puolelta nämä starttiopinnot, niin sitten siellä Hannele jo mainittikin, että erillishaussa on mahdollista hakea niin kuin 2 kertaa vuodessa sitten tutkinto-opiskelijaksi. Tai anteeksi, onko se nytten, oliko näin, että kun on päiväopiskelusta kyse, niin onko se vain kerran? Onko se Hannele se toukokuu? Joo, kyllä se Joo. on, koska ne alkaa sitten ne opiskelijaryhmät niin kuin kerran lukuvuodessa. Kyllä. Eli nyt tietenkin riippuu, että mihin aikaan niin kuin vuodesta nämä 15 opintopistettä tulisi tehdyksi opiskelijalla, niin siinä saattaa olla pitkäkin aika ennen kuin tulee se toukokuun ja pääsee erillishaun kautta hakemaan sitten siihen tutkinto-opiskelijaksi. Niin tässä on meillä on tällainen valmentamo-kiihdytyskaista. Eli se tarkoittaa sitä, että opiskelija pystyy liikunnanohjaaja opintoja tekemään myös avoimen ammattikorkeakoulun kouluopiskelijana. Eli tästä sitten, jos nämä vaikka kävisi niin, että ne olisi vaikka joskus joulukuun tienoilla nämä 15 opintopistettä valmiina, niin sitten voidaan katsoa opiskelijan kanssa, että mitä hän voi opiskella siitä eteenpäin. Lähtökohtaisesti nekin on sitten verkko-opintoja, mutta mitä niin kun hän voi opiskella, että ne opinnot etenee, että hän voi sitten toukokuussa hakea siihen tutkinto-opiskelijaksi ja syksyllä pääsisi sitten ryhmän mukana opiskelemaan, mutta olisi sitten jo tehnyt mahdollisimman pitkälle näitä opintoja sitten ennen sitä. Vastasinko kysymykseen? Joo, suunnilleen. Ja sitten oliko se sillä tavalla, että ne opinnot varsinaisesti sitten päivätoteutuksessa, niin toteutuuko ne nyt Kajaanissa vai Vuokatissa? Kerron vielä siitäkin. Joo, eli nythän meille on tullut ihan tällainen uusi systeemi, eli nyt syksyllä alkava ryhmä, 23 ja siitä eteenpäin, niin opiskelee sillä tavalla, että tämä päiväryhmä opiskelee ensimmäisen vuoden Kajaanissa. Ja sitten toinen vuosi opiskellaan Vuokatissa, siellä on ihan huikeat puitteet opiskella liikuntaa siellä Vuokatissa, niin siirrytään sitten opiskelemaan sinne Vuokattiin. Ja sitten jos jollekin se on kynnyskysymys, se Vuokattiin siirtyminen, niin siinä vaiheessa on mahdollista sitten myöskin hakea tai siirtyä monimuoto-opiskelijaksi, eli jatkaa sitten voi asua Kajaanissa ja opiskella monimuotoryhmän mukana, tai sitten jos haluaa lähteä eri paikkakunnalle ja jatkaa monimuoto-opiskelijana, niin sekin on sitten mahdollista. Eli vähän tulee tällainen uusi kuvio meillä nyt tähän, ja sitten tulee sitä valinnanvaraa myöskin opiskelijalle siihen lisää. Ja sitten taas kolmas vuosi tosiaan paluu Kajaaniin sitten tällä ryhmällä on sitten edessä. Mitenkä usein tuo monimuotoryhmäopetus tapahtuu siellä liikunnanohjaajakoulutuksessa? Tällä hetkellä se menee aika pitkälle niin, että meillä on lähiopetusjaksot on aina torstaina, ne alkaa kello 10 ja sitten päättyy lauantaina yleensä kello 15. Eli torstai, perjantai, lauantai. Ja niitä on lähtökohtaisesti noin joka toinen viikko, eli pari kertaa kuukaudessa. Mutta tällä hetkellä rytmitys on se, että sitten joka toinen opetusjakso on etä ja joka toinen on lähikajanissa. Ja sitten kun opinnot etenee, niin sitten se lähiopiskelun määrä siinä kyllä sitten varsinkin kakkosvuoden jälkeen niin sitten vähenee, kun aletaan tehdä opinnäytetyötä ja tällaisia opintoja, niin ne vähenee ne lähijaksot. Mutta eka ja toka vuosi aika pitkälle tällä hetkellä on, että 2 kertaa kuussa, mutta toinen niistä on sitten etänä toteutettava. Selvä. Kiitoksia Kirsi ja Hannelle. Tulisiko teille vielä lisäkysymyksiä tässä vaiheessa? Kuuluuko Niemeläisen Tarja tältä Lieksan suunnalta? Kuuluuko? Kuuluu. Hyvä. Sellaista kysyn, että nyt jos opiskelija valitsee näitä Kampstartin opintoja, esimerkiksi liiketaloustradenomi-opintoja, ja hän nyt sitten hakeekin johonkin muualle, esimerkiksi tuonne Savonian Savon suunnalle, niin
voiko opiskelija olla nyt varma siitä, että näitä opintoja nyt tavallaan niin, kuin niin sanotusti lainausmerkeissä hyväksi luetaan, jos on tehty teille näitä opintoja? Mä en ole vielä ottanut niin paljon selvää, että katsoo niitä sisältöjä, että voidaanko ajatella, että hän hyötyy nyt näistä opinnoista, jos hän hakee tosiaan vaikka Etelä-Suomeen tai jonnekin muualle ammattikorkeaan vastaavalle alalle. Joo. Sitähän ei voi niin kuin toisen ammattikorkeakoulun puolesta tietenkään taata. Sen voi tietysti ajatella, että erillishakuoikeutta ei muodostu, mutta aika todennäköistä on, että nämähän on tämmöistä niin kuin esimerkiksi tässä liiketaloustradenomin väylällä, niin opinnothan on tämmöisiä tradenomin must-opintoja. Eli nämähän vastaa niihin kompetensseihin, mihin vastataan ihan missä päin Suomea tahansa vastaavassa tutkintoon johtavassa koulutuksessa, että aika todennäköistä on, että ne hyväksi luetaan. Joo, tässä opiskelija kysyy minulta yksi päivä, että jos hän nyt tekee näin, niin onko se varma, että hän saa, mistä emme voi sinulle sellaista luvata, mutta sitä voi tiedustella vastaanottavan oppilaitoksen koulutuksen järjestäjän omilta koulutussuunnittelijoilta ja opoilta. Et on itse ottanut aina selvää sitten kyllä. Ja nyt tässäkin tapauksessa mulle selvisi, kun soitin sinne ammattikorkeaan, niin siellä sanottiin näin, että et sitten kun on tutkinto-oikeus, tutkinto-opiskelijaksi päässyt, niin sitten katsotaan vasta. Ei voida luvata mitään tietenkään. Joo. Hei, kiitos paljon tästä. Mennäänkö eteenpäin? Mennäänkö kurkkaamaan niitä Campstart-insinöörin vaihtoehtoja? Eli Laura ja Hanna. Mennään vaan kurkkaamaan. Eli Kivilonpolon Laura muutama uusi taisi tuossa matkan aikana tullakin. Ja tosiaan Tarjalla oli äsken tosi hyvä kysymys, että ne kaikki opinnot kuitenkin sitten kerääntyy sinne opintoreppuun tai opintosalkkuun, mikä sitten kelläkin on, että ei ne tyypillisesti hukkaan kuitenkaan mene. Ja tosiaan miksi minä olen tässä sitten puhumassa, niin meillä oli Terrafamen kanssa sellainen nimikko-opettajuus ja yritettiin sitten lisätä prosessitekniikan osaamista täällä Kainuussa, että meillä ei ole aikaisemmin sellaista koulutusta ollut, niin nyt sitä on sitten sitä prosessitekniikkaa tuotu lisää. Ja Riverian kanssa tehty siis yhteistyötä myös aikaisemminkin. Ja tosiaan se, että riippumatta mikä huppari mulla olisi tässä päällä ja mikä teollisuusyrityksen esitys olisi tuossa takana, niin yleensä se oppilaan kannalta se, niin kuin se tietty erikoisuus tai semmoinen, niin kuin, että on jotain tehnyt vähän erillä lailla kuin kaikki muut, niin se sitten siinä työnhaussa ja rekrytoinnissa näkyy niin kuin sen oppilaan laariin positiivisena asiana. Et se on vähän niin kuin, että jos olisi vaikka vapaapalokunnassa tai SPR:ssä vapaaehtoistyössä, niin on sinne CV:seen kirjoittaa jotakin muutakin. Ja tosiaan nämä Campstart-opinnot, niin se, että jos on sinne työelämään suuntaamassa, niin voi sitten työhaastattelussa sanoa, että on tehnyt vähän jotakin muutakin kuin vaan sitä perustutkintoa tai ammattitutkintoa. Joo, mutta siis tekniikkaa ja tämä tekniikan Campstart-puoli, niin meillä on konetekniikkaa, tieto- ja viestintätekniikkaa ja rakennus- ja yhdyskuntatekniikkaa. Ja niillä kaikilla kolmella on pakollisena matematiikkaa, fysiikkaa ja englantia. Ja se, että miksi on pakollisena matikkaa ja fysiikkaa ja englantia, niin ollaan ajateltu, että sitä työelämää varten näitä kaikkia taitoja tarvitsee. Että hyvin paljon englanninkielisiä ohjelmia, mitä opiskelijat joutuvat käyttämään opintojensa aikana, että se englannin kieli ei koskaan mene niin kuin hukkaan. Toki nykynuorisolla on jo pelikulttuuritaustan takia aika hyvät englanninkieliset osaamiset jo. Mutta että jos on vaikka mopoja korjaamassa, niin monesti saattaa, kun laittaa sen mopomerkin sinne Googleen tai YouTubeen, niin löytyäkin se korjausvideo englanniksi, niin aina on vähän hyvä englantia osata. Tämä on täysin verkko-opintokokonaisuus ja tosiaan niin tekniikan alalle kuin alalle sopiva englannin kielen kurssi. Sen verran saanko täydentää, että osin aikataulutettu, että ei niin kuin ihan non-stop. Okei, kiitos Hannu. Jees. Sitten on noi matikan ja fysiikan kurssit, ja kuten tuossa Hannelle aikaisemmin sanoikin, niin kun on ilmoittautunut, niin sitten lähetetään ne,
ne materiaalit, että mitä alkaa käymään. Ja tässä on tosiaan niitä videoita, mitä katsotaan ja tehdään sitten niitä erillisiä tehtäviä. Ja vähän niin kuin sitä englantia tarvitsevat kaikki, niin kyllä sitä matikkaa ja fysiikkaakin niin kuin insinööripuolella ihan kaikki tarvitsee. Että jos ei matikkaa muuhun tarvitse, niin sitten et osaa matkalaskun tehdä. Että miten pitää korvauksia saada, jos on työmatkoja, niin ainakin sinne. Vähän enemmänkin. Vähän enemmänkin, niin kyllä. Aika moneen liittyy tekniikan alaan tuo rahaa, niin sitten sitä rahaakin on aika hyvä osata laskea. Ja sitten, että jos on suunnittelemassa siltaa, että se silta ei tipahda, niin sitä matikkaa tarvitsee aika moneen paikkaan. Tosiaan sitten tuossa, eli siis matikka, englanti ja fysiikka. Niitä on 3x3 opintopistettä ja siitä tulee 9 opintopistettä kaikille sitä pakollista sinne insinööripuolelle. Ja sitten jää 6 pistettä jäljelle ja siinä voi sitten suuntautua konetekniikkaan, rakennus- ja yhdyskuntatekniikkaan tai tieto- ja viestintätekniikkaan. Ja tässä ensimmäisenä on sitten tämä konetekniikan puoli. Ja siellä meillä on tarjolla tuo teollisuuden käynnissä pitokurssi. Tämä on verkkoluentoja sisältävä pakkaus, ja tämä on sitten silleen, että hyvin paljon niin kuin tuotannollisessa teollisuudessa nyt on sitten sitä operaattorityötä ja kunnossapitotyötä yhdistetty, että ei olekaan enää kahta eri organisaatiota, että operaattorit pitää sitä linjastoa pystyssä ja sitten kunnossapito tulee vaan korjailemaan silloin, kun tulee joku vikaa, vaan hyvin usein se mekaaninen kunnossapito ja sähköinen kunnossapito on yhdistetty sinne operaattoreille ja on tullut sellainen käynnissäpitohaara, eli niiltä työntekijöiltä vaaditaan semmoista moninaista osaamista, niin sitä varten tämä teollisuuden käynnissäpitokurssi on ajateltu, että on hyödyllinen ja tärkeä. Ja tosiaan niin Riverian opiskelijoista, niin teillä on kuitenkin monia hyviä suuntauksia ja siihen kun lisää vaikkapa käynnissäpitoa, niin se oma osaaminen kasvaa sinne työmarkkinoille. Sitten toi toinen 3 opintopisteen vaihtoehto on robotiikan kurssi. Meillä on erittäin vahva robotiikan tausta täällä Kainuussa. Ja robotiikka on ollut niin kuin valinnaisaineesta lähestulkoon suosituin, riippumatta vuosikurssista. Niin tässä on sitten tällainen robotiikan peruskurssi, ja tämä on sitten ilman niitä laboratorioharjoituksia, että sitten kun on Kamstart-opinnot tehnyt ja päässyt meille erillishaun kautta opiskelemaan, niin sitten tarvitsee siitä robotiikasta tehdä vaan ne labrakurssit, että se robotiikan peruskurssin teoria tulee tässä ensimmäisessä Kamstart-opintokokonaisuudessa. Sitten tosiaan on tuo työturvallisuusosio. Meillä on työturvallisuutta sekä konetekniikan puolelle että rakennustekniikan puolelle. Siellä tulee sitten huomioida, että on eri turvallisuuskurssit konetekniikalle ja rakennus- ja yhdyskuntatekniikalle. Mutta tosiaan se, että hyvin moni sitten siellä teollisuudessa kuitenkin, kun on ollut niissä suorittavissa tehtävissä, niin sitten saattaakin, että etenemä onkin, että tulee niitä esihenkilötehtäviä, jolloin silloin pitää olla niin kuin ne lakipykälät ja se, niin kuin mikä on työnantajan velvollisuus ja työntekijän tai niin kuin työnantajan vastuu ja työntekijän velvollisuus, niin ne puolet tulee siinä huomioon. Niin sitä varten myös tämä työturvallisuus on täällä Kamstart-opinnoissa. Ja tosiaan sitten konetekniikan puolella on vielä toi ilmastonmuutoksen perusteetkin vaihtoehtona, ja se on täysin verkkototeutettava kurssi, ja oli tosiaan mitä tuossa liiketaloutta Hannele aikaisemmin puhui, niin siellä myös sitten mukana. Eli noista käynnissäpidosta, robotiikasta, työturvallisuudesta ja ilmastonmuutoksesta, niin niistä sitten pitää rakentaa sellainen 6 opintopisteen paketti, että niitä on tarjolla tuossa 9 opintopistettä. Ja tosiaan sitä kautta tulee se erillishakuoikeus meille. Ja tosiaan sitten menee tuonne rakennus- ja yhdyskuntatekniikan puolelle ja Hannu jatkaa siitä, mutta tosiaan heilläkin on se matikka, fysiikka ja englanti 3x3 opintopistettä pakollisena ja sitten on näitä muita kursseja.
Kyllä, eli ne joutuu joka tapauksessa matikan fysiikan opiskelemaan sitten ensimmäisen vuoden aikana, eli siinä mielessä nämä on jo tehty valmiiksi. Rakennus- ja yhdyskuntatekniikassa niin yksi semmoinen oleellinen asia on tietysti piirustus ja suunnittelu. Ja nyt saattaa olla, että siellä EVH:n puolella on jo siellä ammatillisella puolella näitä opiskeltu, eli ne antaa niin kuin hyvän lähtökohdan. Eli piirustusmerkinnät varsinkin saattaa olla osalle ihan tuttuja, mutta ne sitten pitää kumminkin meille suorittaa, kun on korkeakoulusta kysymys. Eli tämä on niin kuin semmoinen, mistä tätä rakennusinsinöörin maailmaa aloitetaan, niin on nämä piirustusmerkinnät. No siitä sitten onkin luontevaa jatko, laitatko Hannelle eteenpäin niin rakennuspiirustukseen, jossa sitten aletaan jo niin kuin sitä omakotitalon piirustuksien kautta niin katsoa, että mitä se AutoCAD-homma on, eli siellä arkki 11 ja niin poispäin käytetään, eli näitä suunnitteluohjelmia. Nekin saattaa osalle olla tuttuja. Tuossakin nyt pitäisi olla jo Veera Kilpeläinen opettajana, ei Matti Tiainen, mutta joka tapauksessa. Ja nämä ovat nyt meillä kyllä niin kuin monimuodon kautta tapahtuvia opintoja tällä hetkellä, eli iltaopintoja netin kautta siellä on myös nauhoitusta, että jos ei pysty joku ilta sinne tulemaan, niin on mahdollista katsoa jälkeenkin päin. No sitten työturvallisuus on sitten semmoinen, joka on tietysti tuolla työelämässä tosi tärkeää, niin kuin tuo Laura jo tuossa mainitsi, niin tällä puolella työturvallisuus on sitten pikkusen poikkeaa siitä konetekniikan puolesta, mutta kumminkin aika paljonhan siellä silti on samoja asioita. Mutta tämäkin on nyt sitten monimuodon mukana tässä jatkossa, että näitä pitää pikkusen päivitellä. Mutta menetkö vielä sitten eteenpäin. Eli tämä oli se rakennuspuoli. Mutta sitten tieto- ja viestintätekniikka, eli nyt puhutaan sitä insinööripuolen, ei tradenomipuolesta, vaan insinööripuolesta. Ja siellä on hyvin tärkeässä roolissa sitten tämä ohjelmointi. Eli ohjelmoinnin perusteet, tässä on C++ se Sharp pohjalla, eli sitä käytetään tässä työkaluna. Ja tämä on täysin verkkojuttu, ja tämä pystyy aloittamaan vaikka huomenna. Tai no ehkä en ihan uskalla huomista luvata, mutta maanantaina, jos joku innostuu. Eli ilmoittautuu meille, niin pääsee heti opiskelemaan. Ja sitten olio-ohjelmointi, joka on semmoinen, voin sanoa, että melko monet ohjelmointikielet tänä päivänä ovat nimenomaan perustuu olio-ohjelmointiin, niin se on sitten tässä niin kuin toisena pakollisena. Eli tässä ei ole muuta kuin nämä kaksi kurssia, nämä kumpikin on sitten verkko-opintoja. Ja meillähän on paljon muita sitten näihin ohjelmointiin liittyviä kursseja, sitten on Pythonia ja muuta, mutta nämä tulee olemaan kumminkin niin kuin pakollisia tai sitten vaihtoehtoisia opintoja, joten nämä on niin kuin joka tapauksessa hyvä suorittaa tai oikeastaan pakollisia suorittaa tässä kamustähtissä. Mutta että tosiaan nämä matikka, fysiikka ja sitten se intercultural communications, eli oikeastaan englanninkielinen viestintä, se ei ole ihan pelkkää kieliopetusta, niin on tämmöisiä pohja-asioita, jotka jokaisen insinöörin pitää osata, että tuo Laura on kovaa vaatimaan sitä matikkaa ja fysiikkaa. Joo, ja tosiaan monimuodosta se unohtukin sanoa tuossa, että kun Hannele puhuu niistä perjantai- ja lauantai-päivistä, niin tekniikan monimuotokoulutuksethan on tyypillisesti arki-iltasi maanantaista torstaihin 5:30-9:00 semmoisia luentopaketteja, mitkä nauhoitetaan. Ja sitten muutamia viikonloppuja on ei edes joka kuukausi, joissa käydään sitten niitä laboratorioharjoituksia tai niinku robotiikan harjoituksia, että meillä on täällä useita robotteja, niin on helpompaa, että oppilaat tulee tänne, kuin että me otettaisiin merikontti ja siirrettäisiin robotit jonnekin muualle. Eli joitakin lähijaksoja on, mutta ne on ihan sitten yksittäisiä niinku perjantai- ja lauantai-päiviä tyypillisesti. Jees, eli tässä oli tämä insinööripuoli, niin tulisiko tähän sitten mitään helppoja tai vaikeita kysymyksiä? Mahdottomia kysymyksiä on pitempi toimitusaika. Vielä varmistus, että oliko, että näissä kaikissa oli nyt se monimuotovaihtoehto niin kuin tutkinto-opinnoissa myöskin jatkossa vai oliko siellä
miten se meni sitten se tutkinto-opiskelu? No joo, tuo on hyvä kysymys. Nyt esimerkiksi konetekniikasta ei ole alkamassa ensi syksynä monimuotoa, mutta rakennustekniikasta on, että tämä on, ei ihan sitoumuksella, mutta yleensä on niin, että on, rakennustekniikka alkaa joku syksy, niin seuraavana syksynä alkaa konetekniikka, mutta tämä ei ole nyt aivan aina näin, mutta tällä hetkellä on se tilanne, että rakennustekniikka alkaa. Mutta sitten tämä tieto- ja viestintätekniikka on kyllä ihan lähiopetuskursseja, mutta nämä ohjelmointikurssit voidaan, ja on siellä paljon muitakin kursseja, joita voidaan suorittaa niin kuin verkon läpi, mutta se on kyllä ihan päiväopetusta. Ja tosiaan tieto- ja viestintätekniikan puolellahan meillä nyt niin kuin ensi syksynä alkaa ensimmäistä kertaa opetus myös pääkaupunkiseudulla niin kuin monimuoto-toteutuksena. No se on ensimmäisiä, se on, joo kyllä. Joo, et vielä ei tiedetä sitä kokemusta ja sitä, että mahdollisesti alkaako sitten ensi syksynä uudestaan, mutta että tai seuraavana syksynä uudestaan, mutta tänä syksynä alkamassa, niin sit pitää vaan seurailla tilannetta, että mikä on sitten ensi kevään status. Mutta se on tosiaan se pääkaupunkiseudun toteutus, mutta siihen voi osallistua muualtakin. Eli se tarkoittaa, että siis se monimuoto lähiopetus toteutuu jossain Etelä-Suomessa, niinkö, vai mitä se tarkoittaa? Kyllä, mutta verkkohan sieltä liikkuu se opetus sitten tänne muuallekin, että joo kyllä, jos siinä, ja kun siinä on lähiopetusta, siinä on jonkun verran aina myös lähiopetusta, just näihin labratyyppisiin juttuihin liittyen. Okei, millä paikkakunnalla? Tämä koskee tutkinto-opetusta. Kyllä, millä paikkakunnalla? Oliko se Laura Vantaa vai Helsinki, kumpi se oli Laura? Voisin sanoa, että Vantaa tai Espoo, niin en tiedä, jompikumpi, no, joku joo, niistä. Selvä. Kiitoksia. Jos ei tule tuohon kysymyksiä, niin mennäänkö sitten sinne soteen koulutusten puolelle? Jatkaako Anu tästä? Joo, kiitos. No, eli Hannele siellä on koneen käyttäjänä, niin vaan tosiaan se sairaanhoitaja- ja terveydenhoitajapuolen koulutus. Eli meillähän myös nyt sitten tämä Kamkstart-tyyppisenä toteutuksena tuli nyt tämän vuoden alusta tarjolle myös tämä sairaanhoitaja- ja terveydenhoitaja- sekä sosionomitutkintoon niin kuin reitin luovat Kamkstart-opinnot. Ja tässä on tosiaan sama kannattaa huomioida, mitä Hannele tuossa sanoi jo liikunnanohjaajakoulutukseen liittyen. Eli täällä on myös tulee tämä SORA-laki vastaan, eli sitten se kannattaa huomioida jo siinä alkuvaiheessa, että jos näitä opintoja lähtee tekemään, että on sitten se terveydentila sellainen, että se tutkinto-opiskelu on myös mahdollista. Eli meillä ei ole siinä semmoista etukäteiskontrollia näiden osalta, että pyritään tällä ohjauksella sitten laittamaan ihmiset sitten tämä asia huomioimaan ennen kuin opinnot aloittaa. Mutta tuolta tosiaan löytyy se linkki, missä on tarkempaa tietoa. Toki sitten, jos on suorittamassa lähihoitajatutkintoa, esimerkiksi on sitten tästä kiinnostunut, niin useinhan se asia on jo tullut siinä lähihoitajatutkinto-opintojen aloittamisen vaiheessa selvitettyä, että se kelpoisuus on olemassa. Että kyllähän siellä oikeastaan samat asiat varmaan katsotaan sitten kuin sairaanhoitajakoulutuksenkin hakeutuessa. Ja siinä sairaanhoitajakoulutuksen Kamkstart-opinnoissa, niin meillä nämä alkuvaiheen kurssit tässä sairaanhoitajakoulutuksessa nämä kaksi ensimmäistä, eli opiskelu ammattikorkeakoulussa sekä informaatiolukutaito, niin nämä ovat tämmöisiä opintojaksoja, joilla halutaan antaa tämmöisiä yleisiä opiskeluvalmiuksia ammattikorkeakoulussa opiskeluun. Eli jos on vaikka ammatillisen toisen asteen opiskelija, niin joitain asioita opiskellaan hivenen eri tavalla sitten ammattikorkeakoulussa, eli on hyvä tutustua siihen, että miten esimerkiksi tämmöisiä oppimistehtäviä meillä, minkä sisältöisiä, miten niiden tulisi olla tehtyjä, että ne voidaan sitten niin kuin hyväksyä suorituksina, niin tässä ensimmäisessä opintojaksossa muun muassa perehdytään näihin asioihin, mitä asioita siellä
siellä sitä opiskellaan. Ja myös tuo informaatiolukutaito, niin tämä on semmoinen, mitä me kannustetaan, että kannattaa heti alkuvaiheessa opiskella. Eli siellä on muun muassa näitä tiedonhakuun liittyviä asioita, sähköisten aineistojen käyttöä ja muuta tällaisia juttuja, joita tarvii sitten, kun suorittaa niitä myöhempiä opintojaksoja. Eli opinnot tosiaan kannattaa näistä kahdesta ensimmäisestä jaksosta aloitella. Ja sitten ne myöhemmät jaksot siellä ovat sitten näitä enemmän niin kuin sairaanhoitaja- ja terveydenhoitajan ammattiin liittyviä opintojaksoja, joilla halutaan antaa sitten sitä näkymää, että mitä se opiskelu sitten tänne sote-alalle tarkoittaa niin kuin sisällöllisesti. Et tietenkin jos on lähihoitajataustainen tai vastaavaan hyvinvointialan toisen asteen ammattiin valmistumassa, niin silloinhan on jo varmasti sitä käsitystä olemassa, mutta meillä on myös jo tälläkin hetkellä ilmoittautunut tähän Kampstartiin opiskelijoita, jotka suorittaa sitä toisen asteen tutkintoa jollekin muulle alalle tai ovat lukiolaisia, niin näillä halutaan tosiaan antaa sitten semmoista mielikuvaa siitä, että mitä se tuleva ammatti tarkoittaa. Eli tuo hoitoalasta ammatti on nimenomaan semmoinen hyvinkin perustavaa laatua, eli kuvaa sitä sairaanhoitajan työtä, minkälaisen osaamisvaatimuksen siihen työhön liittyy. Eli tätä me käytetään myös noissa meidän joissain valintakokeissa ihan semmoisena osana valintakoetta, että hakijat suorittaa tämän kurssin. Ja no sitten siellä on ensiapua. Täällä on tosiaan muutamia opintojaksoja, joissa se opetus tapahtuu sitten tutkintoryhmien mukana. Et suurin osa on etänä omaan tahtiin suoritettavia, mutta muun muassa juuri tämä ensiapu on sellainen, jossa sitten tutkintoryhmien mukana käydään suorittamassa ne tunnit. Ja niitä on useamman kerran vuodessa muun muassa tätä ensiapuakin tarjolla, että sitten se, joka tähän koulutukseen Kampstartiin ilmoittautuu, niin hän sitten voi opettajan kanssa sopia ja katsoa, että milloin kävisi tämänkin opintojakson tunnit sitten tekemässä täällä. Eli niitä aikatauluja saa sitten opettajalta. No sitten siellä on anatomia ja fysiologia. Tämä on hyvinkin perusasia ja perusaine sote-alalla. Me ollaan tähän kehitelty tämmöistä pakopelityyppistä suoritusmahdollisuutta. Eli haluttiin, ja tämä on sinällään aika semmoinen aihepiiri, joka vaatii sitä lukemista ja pänttämistä, mutta ehkä tällä pakopelillä voi tähän löytää sitten vähän semmoista uudenlaista tapaa opiskella se opintojakso, että toivon mukaan opiskelijat se on mielekkäänä kokenut. Nyt ollaan vasta otettu tämä opintojakso vähän käyttöön, että katsotaan sitten, mitä se palaute tästä tulee olemaan, kun tässä aika vähän rientää eteenpäin. No sitten siellä on hyvinvoinnin edistämistä, eli terveyden edistäminen, hyvinvoinnin edistäminen on hyvinkin keskeisiä sote-alan ammattilaisten osaamisalueita, että ei pelkästään se korjaava työ, vaan tämä edistäminen ja ennaltaehkäisy kuuluu ihan olennaisena osana sinne ammattiosaamiseen. Päihteet ja päihteettömyys, siinä on sitten tuommoisen ihan tietty aihepiiriin keskittyvä, jossa on myös sitten tämä ennaltaehkäisevä näkökulma mukana. No, matemaattiset valmiudet on sitten hyvinkin sitä kovaa ydintä siellä, varsinkin jos on siellä sairaalaympäristössä töissä, eli lääkkeiden kanssa säännöllisesti tekemisessä, niin tämä on semmoinen asia, johon kiinnitetään meillä huomiota, mikä on tosi tärkeä hallita, koska se vaikuttaa muun muassa siihen, että pääsee harjoitteluihin sinne työelämään. Eli lääkelaskenta ja matemaattiset valmiudet tulee olla hyvät, ja tällä me halutaan sitten tosiaan kiinnittää opiskelijan huomiota siihen, että lähtee heti, niin kuin, jos siinä matemaattisissa valmiuksissa on niin kehittämistä, niin näillä opinnoilla voi sitten sitä tasoa nostaa sille tasolle, että sitten sujuu siellä opintojen ohessa se laskeminen riittävästi. No, sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmät on tämmöinen yleinen toimintakenttään perehdyttävä opintojakso, jossa sitten saa myös sitten sitä mielikuvaa siitä, että missä kaikkialla sitä sote-alan tehtäviä tai työssä voi toimia, minkälaisia palveluja meidän sote-ala tarjoaa ja lainsäädäntö ynnä muut asiat. Ja siellä on tosiaan se ilmoittautumislinkki ihan vastaavasti kuin noissa muissakin.
Ja no, sitten voidaan mennä saman tien siihen sosionomipuoleen. Eli näissä on hyvin paljon niin kuin samoja sisältöjä, eli laadittiin nämä vähän silleen rinnakkain. Ei ollut järkevää lähteä ihan täysin erilaista tekemään, koska työkin tulee olemaan hyvin paljon rinnakkain tehtävää työtä siellä sote-alalla, sekä sosiaalipuolen että terveyspuolen ihmiset tekevät niin kuin hyvin paljon samoja asiakkaiden kanssa työtä, painotukset ovat hieman eri. Eli tässä on myös ihan vastaavalla tavalla nuo yleisopinnot, 3 opintopistettä yhteensä. Tässä tämä opiskelu ammattikorkeakoulussa on vähän rakentunut niin kuin yhden opintopisteen kokoisena, ja tuo digitaidot kunnolla vauhtiin, joka sisältyy sairaanhoitajakoulutuksessa tuohon opiskeluammattikorkeakoulun sisältöön, niin tässä se on tämmöisen omana opintojaksona, mutta käytännössä niin kuin samoja asioita opiskellaan siellä. Ja informaatiolukutaito, kuten tuossa edellä, niin ihan sama opintojakso. Mut sitten siellä ammatillisiin opintoihin mennään, niin sosionomipuolella meillä on hivenen siinä tämmöistä valinnanvaraa, eli opiskelijan valitsee yhteensä 12 opintopistettä, siellä taitaa, olikohan sillä 15 opintopistettä sitä, mistä voi sen valita sen sisällön, että voi vähän miettiä sitä, mitkä asiat kiinnostaa, tai jos suoritustavoissa on sellaista, mitä vaikuttaa siihen, niin voi valita niitä, jotka itselle parhaiten sopii. Ammatillinen osaaminen sosiaalialan asiakastyössä on ihan meidän ensimmäisiä opintojaksoja, mitä tutkinto-opiskelijat suorittaa siinä ensimmäisenä syksynä. Eli tässä, jos on tässä kampstartissa suoritettu, niin tulee se hyväksi luku. Eli heti alussa saa pikkusen kevennystä siihen suorittamiseen tai pääsee tekemään niitä vähän myöhempiä vaiheen opintoja jo siinä eka vuonna. Verkkokurssina tosiaan tarjolla jatkuvasti. Ja toiminnalliset menetelmät. Meillä on OPS uudistunut tässä käynnissä. Ollaan tehty OPS-uudistuksia, niin tämä opintojakso muun muassa ei ole vielä edes niin kuin valmiskaan. Niin sen vuoksi täällä on nämä tiedot tällaiset, että ilmoitetaan myöhemmin. Eli meillä on tuossa keväästä 2023 lähtien mahdollista lähteä tätä opintojaksoa suorittamaan. Ja tämä on osa tämmöistä tarinallisuusdraama- ja kuvankäyttöluvina ohjausmenetelminä 5 opintopistettä kokonaisuus. Tästä en tosiaan vielä osaa sitäkään sanoa, että onko tämä suoritettava täällä koululla vai voiko tehdä etänä. No, sosiaalipedagogiikka varhaiskasvatuksessa 2 opintopistettä, eli se on osa tuosta varhaiskasvatuksen perusteet 5 opintopistettä ja mahdollista suorittaa täysin verkossa omaan tahtiin. Sitten ensiavun perusteet. Samalla tavoin kuin tuossa sairaanhoitaja- ja terveydenhoitajakoulutuksessakin. Matemaattiset valmiudet lääkelaskennassa. Täällä on tosiaan näitä, että jos on jo, kun siis sosionomithan voivat työskennellä ihan hyvin laajasti eri paikoissa. Täällä on jo varhaiskasvatuksen opintojaksoja tullut, eli jos on se päiväkotimaailma esimerkiksi semmoinen, mikä kiinnostaa, niin kannattaa niitä opintojaksoja ottaa. Mutta sitten jos on taas tänne niin kuin enemmän terveyspuolelle tulossa tai hoivapuolelle tulossa kiinnostus tulla työhön, niin silloin esimerkiksi tämä lääkelaskentaa valmiuksia antava kurssi on ihan hyvä, koska saattaa tulla myös sosionomina sitten niitä lääkehoitoon liittyviä asioita vastaan siellä omassa työssä. No sitten tämä samainen sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmät. Se on tässä tosiaan 3 opintopistettä ja osa tuota 5 opintopisteen kokonaisuutta, niin täällä viimeisenä opintojaksona. Ja tässäpä oli tosiaan nämä 2, ja tuohon muihin, kun on muidenkin kanssa ollut puhetta, niin voin valmiiksi kertoa sitten siitä, eli että jos lähtee sairaanhoitaja- ja terveydenhoitaja- Kampstar-opintoihin, niin opintojen jatkaminen sitten tutkinto-opetuksessa on mahdollista sekä päiväryhmien mukana että monimuotoryhmien mukana. Ja meidän päiväryhmät Kajaanin ammattikorkeakoululla käynnistyy yleensä syksyllä, eli tässä kevään yhteishaussa tai kevään erillishaussa hakeutuminen sitten siihen syksyn aloittavaan päiväryhmään olisi silloin aina se ajankohta. Ja sitten tavanomaisesti monimuodot käynnistyy taas sitten tammikuussa. Eli silloin siinä
marraskuun haussa olisi niin kuin sinne aika hakea, mutta että nyt meillä on ollut toisaalta aika monia ryhmiä käynnistynyt myös muualla kuin täällä Kajaanin kampuksella, eli meillä on tälläkin hetkellä menossa Raahessa ja Kuusamossa koulutusryhmät. Meillä on ollut myös Kuhmossa, ja missähän meillä on ollutkaan, että meillä on nyt aika runsaasti tätä tällaista niin kuin muualla kuin Kajaanissa käynnistyviä. Ne on monimuotoryhmiä sitten aina ne ryhmät. Taitaa olla nyt Pyhäjoella, itse asiassa oli yhteishaussa, niin Pyhäjoella alkavaan ryhmään, että näitä kannattaa myös sitten niin kuin huomioida, eli periaatteessa näihin kaikkiin ryhmiin niin kuin voi sitten tulla mukaan, jos se tosiaan paikkatilanne tietenkin täytyy aina katsoa, mutta meillä ei ole sinällään niin mitään sellaista rajausta, että mihin tiettyyn pääsisi mukaan. No, sosionomikoulutus on taas sitten sellainen, että se käynnistyy meillä vain kerran vuodessa syksyisin monimuoto-opetuksena. Ja se on ollut nyt tänä vuonna hyvin suosittu, tai oikeastaan nyt viime vuonna ja tänä vuonnakin hyvin suosittu, että taisi olla isoimmat hakijamäärät meidän sosionomikoulutuksen yhteishaussa. Et se on todella niin kuin kiinnostanut ihmisiä, mutta ainakin tällä hetkellä vielä on sellainen tieto, kun tästä ollaan opintotoimistostakin kysytty, että kyllä me nämä kaikki Kampstart-opinnot suorittaneet, niin näihin ryhmiin otetaan mukaan. Eli heidän täytyy he sijoittuu sitten sinne ryhmään, että jos sitten jossain vaiheessa tulee sellainen tilanne, että näyttää, että tämä esimerkiksi Kampstart vetää niin paljon osallistujia, että ei kaikkia oteta, niin se on sitten sen ajan murhe, mutta tällä hetkellä on ainakin tämmöinen linjaus meillä tehty, että kaikki, jotka tämän paketin suorittavat hyväksytysti, niin se sitten antaa se mahdollisuuden niihin jatko-opintoihin. Joo, kerrotko vielä Anu, että miten se olikaan tuo monimuotoryhmien sitten se opetus, lähiopetus taas niin kuin näissä sairaanhoitaja- sosionomiryhmissä, että miten usein ja minkälaisella tahilla? Joo, eli sairaanhoitaja- ja terveydenhoitaja- monimuotoryhmissä opetusta on 2 päivää viikossa. Eli käytännössä niin kuin viikoittain se pari päivää, ne on arkipäiviä, vähän vaihdellen ryhmäkohtaisesti. On tiistai, torstai, perjantai, tai siis se on aina niin kuin ryhmäkohtaisesti, mutta ne on yleensä sitten samat viikonpäivät, mitkä ne sitten aina tulee. Mutta että siinä on tosiaan suhteellisen paljon sitä kontaktiopetusta. Tosin nyt kun on tämä etäopetusaika ollut, niin osa opetuksesta on sitten myös niin kuin etäkontaktiopetusta, eli ollaan siellä sitten niin kuin verkon yhteydellä, mutta kuitenkin, että sitten tulisi olla se opetuksessa mukana. Sosionomikoulutuksessa puolestaan lähiopetusta on 2 päivää kuukaudessa, eli se on sitä kontaktiopetusta, ja se, koska sitä on sen verran harvemmin, niin ainakin niin kuin tämänhetkisen tiedon mukaan se opetus niin kuin on periaatteessa aina kampuksella, että se on sitten niin kuin erillinen sopimus, jos se on etänä. Koska pyritään sitten kuitenkin mahdollisimman tehokkaasti sitten ne lähipäivät hyödyntämään ja myös se ryhmän yhteinen työskentely, että sen vuoksi sitten on aina ollut lähiopetusta. Hyvä, kiitoksia. Kello taitaa olla kohta 14. Tulisiko kysymyksiä tässä kohtaa? Hei, Keinäsen Mervi Sote-Opo Riveriasta. Voisi kysästä nyt semmoista ehkä arviota, että kuinka paljon tulisi sitten tuossa noiden Kampstartin aikana esimerkiksi nyt sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, niin niitä lähipäiviä, mihin suurin piirtein opiskelijan pitäisi varautua sitten? No se tietenkin riippuu, että siellä nyt on lähinnä oikeastaan ne, taisi olla pari kurssia, joissa sitä on, kato, minä tarkistan vielä. Eli se oli oikeastaan se, taisi olla se ensiapu ja sitten oliko siellä muuta. Eipä juuri muuta, että me kyllä yritetään sitten niin kuin opettajien kanssa varsinkin katsoa, että jos se on semmoinen opintojakso, jota järjestetään useammalle ryhmälle, niin kyllähän nämä on niin kuin järkevintä koettaa sitten monimuotoryhmien mukaan järjestää, että silloin saataisiin niin kuin mahdollisimman tiiviisti ne
tunnit sitten sinne, että niitä ei ole sitten yksi siellä ja toinen täällä, että silloinhan se ei ollenkaan ole niin kuin mahdollista sen, jos on kauempaa tulossa. Niin, mutta no ensiavun perusteissa niin meillä on 16 tuntia se opetustuntien määrä. Että se tuossa nyt ainakin sairaanhoitajakoulutuksen osalta lähinnä niin tulee mieleen, että ei se ei ole niin kuin massiivinen se määrä, että kyllä se ihan, mutta että muutamia reissuja voi sitten tietää, että me ollaan sillä tavalla tässä nyt ohjeistettu tosiaan, että silloin kun tähän ilmoittautuu, niin sitten opettajan kanssa sitä sopii niitä, milloin on tulossa. Ja tämä on nyt sitten tämänhetkinen tarjonta, että tietysti kun tämä on nyt eka kertaa meillä tarjonnassa, niin kyllä me myös sitä opiskelijoilta saavaa palautetta tässä kuullaan tarkkaan, että onko tämä niin kuin toimiva tämä opintokokonaisuus sekä sisällön että sen toteutustavan osalta, että näitä, mutta että kyllä uskoisin, että jos sitten joku opintojakso kerta kaikkiaan tyssää, että sitä ei voi niin kuin sen vuoksi saa sitä pakettia kasaan, niin aina me pyritään sitten niin kyllä neuvottelemaan ja katsomaan, että saisi sitten sen kokonaisuuden kuitenkin koottua, koska kuitenkin tämä on nyt niin kuin puoli ja toisin se etu, että tämä saataisiin toimivaksi tämä malli, että voisi sitten pääsisi sitä opintoja jatkamaan, jos se intressi ja mielenkiinto nimenomaan on sitten lähteä sitten siihen tutkintoon eteenpäin. Tämä enempää en tässä vaiheessa uskalla sanoa noista aikatauluista. Joo, kiitos. Tuokio auttaa. No niin, kiitoksia. Joo, tosiaan aika taisi rietää. Tuossa sen verran vielä muistutaan, että tosiaan ideanahan on, että näihin opintoihinkin ilmoittaudutaan tällä Riveriassa niin kuin oman opon kanssa. Ja ennen sitä olisi jo hyvä sen omaa valmentajan kanssa käydä keskustelua, että millä tavalla ne opinnot sitten osaksi sitä omaa hoksia oikein sijoittuu. Niin vaihtoehtojahan siellä on niin kuin useammanlaisia, että voi niin kuin sen hoksin mukaisesti sopia sitten, mikä kenellekin parhaiten käy. Ja tosiaan näissä oli se etu, että pystyy vielä valmistumisen jälkeenkin vuoden verran niitä opintoja tekemään ja kerryttämään tuota CAMSTARTia eteenpäin. Mutta